No niin. Moro moro taas kaikille sinne ruutuina toiselle puolelle. Nimi on Mikke ja tervetuloa jälleen kerran seuraavaan uutta jaksoa Outer Wilds. Ja täältä taas herätään tuota Slate. Slatein vierestä herätään paistamasta vaahtokarkkia ja ollaan jälleen kerran matkalla tutkimaan avaruutta. Pahoittelen mahdollista taustalla kuuluvaa tuommoista hurinaa sun tuuletin, koska herran jumala, että kesä on tullut, täällä on aika lämmin ja mä en ole mikään kuuman ilman suurin ihminen, haluan pitää paikat mahdollisimman viileinä. Niin joo, mikäs meillä olisi täällä seuraava hommeli? Täällä on paljon irrallisia juttuja meillä tutkittavana, mutta mitä mä hokasin tuossa aiemmin? Niin et se, että tämä on niinku kysymysmerkki. Mä oon jotenkin semmoisen asian niinku ehkä missannut, että jos tässä on iso kysymysmerkki jossakin, niin se tarkoittaa, että me ei olla hirveän pitkälle sitä vielä saatu selvitettyä. Tai silleen, että mä oon vaan kiinnittänyt huomiota siihen, että esimerkiksi tuossa on tommonen oranssi kuvio. Ja se tarkoittaa sitä, että siellä on vielä tutkimista. Mutta esimerkiksi niinku just Black Hole Forge ja Ashtwin Project, nämä on kaikki tämmöisiä suuria kysymysmerkkejä. Niin ne on asioita, mitä meidän myös tulee sitten tutkia. Harmonica signal. Niin jo, täällä oli täällä meidän ihan täällä kotiplaneetalla oli tämmönen tuntematon signaali, joka me halutaan myös tässä tutkia itse asiassa, miksei me tutkittaisi sitä juurikin nyt? Eskel Singlesco blog reports harmonica music come from somewhere at Timberhearth. Feldspars harmonikalta kuulostaa, mutta se katosi jo kauan aikaa sitten. Mutta mitä mä alun perin meinasin, että olisi voinut lähteä sinne, kun meillä on yksi taivaan kappale vielä oikeasti kunnolla tutkimatta, niin on tos voitu lähteä sinne. Mutta me voitais ehkä myös ottaa selvää, että mikä on tämä ihmeellinen harmonikka, mikä täällä kuuluu. Se on täällä vissiin jossain. Mites mä tästä nyt en törmää? Ahaa, täällä on joku, selvästi tää on joku kraateri. It seems. Mä muuten törmään, ai, okei. Okay. Siitä se ku... Hei, noni. Me ollaan laskeuduttu, eiks niin? Joo, niin ollaan laskeuduttu. Hyvin ollaan laskeuduttu. Tänne on selkeästi joku crashlandanny jo. Tuo on kyllä humanoidi. Mikäs sä oot? Hei. Tektite. Hey yo, hatchling. Thought you were taking that tin can of yours into space today. What are you still doing here? Me, I saw something crash over the horizon. Didn't like what I was seeing in the pictures of my little scout was sending back. So I thought I'd come here myself and take a look. So what crashed? I don't know what it is exactly. Looks like some kind of plant seed. But it's not anything I've seen on Timberhearth before. Trust me, I was quite the explorer back in the day. Do you think it's extraterrestrial? It kind of looks like something that might have come off Dark Bramble. Se Dark Bramble, se oli se paikka, mikä meillä on niinku vielä tutkimatta. I don't like the look of this thing, Ashling, and that's a fact. Think I'll set Marl and Hal loose on it. Best get rid of this mess sooner than later, and no one can remove unwanted blood faster than Treekeeper can. I'll have to get a look what inside of the seed first though. Don't want to set anybody to hacking a potentially dangerous plant with a better idea of what's lurking inside there. Tuff can help me haul the old scout launcher over here. Obviously the opening is too small for someone to fit inside it. Anyway, I'm not gonna blindly stick my hands into anything that looks unpleasant as that seed does. Joo, vähän näyttää siis tämmöseltä raffilta ehkä. Joten siis, what's the idea, niin mä heitän tuonsi. What the fuck? Error, duplicate signal. Se menee johonkin Narniaan. Tää on joku madonreikä tai jotain. Aha. Siinä on iso paha kalaotus ja sinne se meni. Okei, mitä? Siellä on... Ota nyt, hetkinen. Pyöritä. Siellä ihan kuin tuolla olisi nuotio. Mä luulen, että... Mulla on teoria, että tämä on tosiaan Dark Brambleltä
pudonnut tänne tai jotain, ja siellä on tommonen paikka, mihin se nyt niinku se jotenkin teleporttas se tota. Eikö jaa, tossa on eri reikiä, jos mä ammun tonne niinku toiseen reikään. Meneekö mä eri paikkaan vai meneekö se vaan niinku samaan paikkaan sitten? Jaa. En tiiä, näyttää eri paikalta. Se lähenee jotain tommosta. En mä. Ei, se on sama paikka. Okei, on se sama paikka. Mutta se on joku tommonen, ihan kuin se olisi joku anglerfish, missä kasvaisi niinku puita ja kaikkea. Niit, okei. Ja joo, okei. No hyvä, hyvä tultiin tänne ensin. No, nyt mun teoria on tosiaan sit se, että tämä jotenkin jonkunlaista madonreikä-tekniikkaa on kyseessä. Ja se on sitten Dark Bramblella on se niinku toinen pää tästä. Mitä jos mä hyppään tähän? Voinko mä, kuoleks mä vaan? Ai, okei. Ei vissi oo kovin kiva, mutta okei. Tämä signaali on selvitetty ja se aika hyvän aasinsillan meille tota tekee siihen, että voitais lähteä sinne Dark Bramblellekin käymään. Nyt meillä oikeasti periaatteessa jopa syy sennekin ulkopuolella kuin että se on ainut toimenkappale, missä me ollaan käyty. It ends somewhere in Dark Bramble. No sehän tuli aika suoraankin tota, suoraankin mulle sanottiin, joten me toki aikaa tässä on jonkun verran tuhlailtu, et en tiedä kauan tässä on sit siihen tota kauan mulla on aikaa ennen kuin kaikki paskaksi menee. Tuo on kai Dark Bramble. Ehkä. Niin, en tiedä eihinkö mä tehdä kokonaista tutkimusreissua. On se Dark Bramble jo. En tiedä eihinkö tehdä kokonaista tutkimusreissua ennen kuin aurinko sanoo box, mutta päästäpä alulle. Siitäkin tietää, että on kesäkö joka paikka saamari syyhyä, kun hyttyset on ehtinyt meikäläistä aika paljon maiskutella, kun yhden viikon ei olla jo tota kotopuolessa tota maatillaan duunissa, niin siellä kyllä syödyksi tulee. Joten älkää ihmetelkö, jos mä tässä niinku itseäni rapsuttelen ton. Ihan kuin tuon Dark Bramblen ydin olisi jotenkin tommonen, ettei se liittyisi jotenkin siihen niinku miten, miksi asiat teleporttailee jotenkin. Jaa, tuo on vähän tommonen, mitä jos me vedän tonne sisälle? Kun meinaa tää, onko tässä ulkoreunalla mukaan mitään järkevää? Näkyykö tää jotain signaalia? Joo, no siis, eikö tuo se sama harmonikka, mikä kuuluu siitä? Joo. No siis mä luulen, että mun ainoa niinku, niin, en tiedä onko täällä mitään mulla niinku muuta tutkimuskohta täällä Dark Bramblella, kun mennä tonne vaan tonne hemmetin reikään tossa keskellä. Vähän näyttäisi siltä, että ei oo muut. No, se tarkoittaa sit vaan sitä, että kokka kohti tuota tuntematonta ja katsotaan mitä meillä. Pääsekö mä aluksella sinne? Wow. Okei. Okay. Tää on joku. What the fuck is this? Okei, tää on aika kriipiä, jos ollaan ihan rehellisiä. Herra jumala! Wow, mä en lupautunut tämmöseen. Hei. No, what the fuck? Mä en tiennyt. Wow, okei. Okay. Siellä on pahoja juttuja siellä sisällä. Mut siellä, joo, okei. No mun pitäisi jotenkin siellä onnistua vissiin suunnistamaan itseni niinku. Pitäisikö mun tuota signalskopea sitten ehkä käyttää siinä? No siellä on myös eläviä isoja pahoja kaloja, mut siellä on myös kuollut vissiin ainakin yksi semmonen. Anteeksi, nyt se olikin ihan siinä. Siis. Okei. Okay. Ei tän pitää olla pelottava peli. Ei tän pitää olla. En mä tämmöstä niinku oottanut. Okei, okay. Okei. Okay. Se ei kyllä varsinaisesti syönyt mua se kala, vaan niinku törmäsi sen kylkeen ja tuli vaan kuolema. Okei. Okay. Varmaan me vaan lähdetään
takaisin ja kokeillaan onneamme sitten ehkä uudestaan tai jotain. Herranjumala. Okei, no nyt sitten lyö signalskope päälle. Ja no toivotaan, että nyt tässä ei meidän tässä suuaukolla saman tien ole semmoista ihme anglerfishin näköistä otusta. Ja ehkä mä pidän tämän signalskopen päällä ja... No okei, nuo, onko nuo semmosia ilkeitä? Ehkä mä... Jos mä en tuota punaista juttua kohti. Jos mä oletan, että nuo valkoiset pisteet on semmosia pahoi... kaloi? En mä ties, it's just a theory. A game theory. Thanks for watching. No siellä on ainakin paha kala. Älä... Ai... Se vaan syö niinku mut instantti. Ei sitten. No tuota... Mä en tiedä, pitäisikö mun... Mitäkään tää pitäis... Ehkä mä tällä kertaa tosiaan en seuraa sitä punaista pistettä. Toki en mä oo hirveen pitkään täällä koskaan niinku edes päässy. Ehkä mä tosiaan seuraan sitä, kun siellä signal... Täälläkin se signalskope kai niinku... Perhana, täälläkin se toimii. Tuolla. No mennään tuonne. Vai onkohan tuo iso paha kala tuo? En tiedä. Jos mä taas kuolen, niin... Sit mä kuolen. Sit se on sääli. Sit harmittaa. Älä please oo paha. Oh. Oh, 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 oh. I'm onto something here? Herran jumala, täällä musiikki on kyllä kaame. Okei, nuo kaikki muut valkoiset pisteet... Ehkä mä... Okei, aah, mä lennän tänne sitä vie... Oh no, tää on tää... Voi perkule. Oh my god. Mikä se on nuista? Okei, no tuotta, tämä meni... Tää olikin tämmönen juttu. Mikä me veikathan? Veikkaa tota alinta. Jos se on tarkoitettu olevan, että minä nyt tähän tälle reissulle kuolen, niin... Sitten minä veikkasin väärin. Aa! Mä veikkasin oikein. Hienosti. No ehkä me mennään sitten tänne vielä. Voi herran jumala, tää on trippiä. Okei, kaikki on soittanut tonne yhteen suuntaan. Okei, noni. Me löydettiin sinne, mihin se... Totta se. Mikä se oli? Se hemmetin skouttiana meni. Ja täällä on nuotio. Kuten sanoin. Kuten arvelin. Onks mun turvallista poistu tässä tyyli aluksesta vai? Ehkä mä tässä poistun aluksesta tai jotain. Ei nyt lähdetä ajelet ihan minnekään epämukaviin paikkoihin, hei. Mä olin jotenkin tää semmoseen, mistä tää nyt ei lähde tosiaan niinku mihinkään pois. Toki mä en tiedä tarviiks mun löytää täältä välttämättä elävänä pois. Mut se olisi kiva, jos tää saakeli ei niinku vaan ajelehtis johkain perseeseen, hei. Noni, tässä ollaan nyt kivasti, eikä ajelehita mihinkään, eikö on niin? Wow. Ei! Okei, tuonne mä en mene, vaan mä menen tänne. Oletko sinä Feldspar? On, tää on, mä en nyt muista kuka tää äijä oli, mut sen vissi se on joku, joka on oletettu kadonneen. Whoa! Where'd you come from? No one's come here in, well, ever actually. That makes the second Heartian to ever reach Dark Brabble, after me of course, well done. Say it's you, they made you an astronaut, and you haven't blown yourself up yet, good for you. Feldspar, you're alive. You never were the brightest hatchling, were you? Yeah, that's right, I'm alive. I've been camping out here since my ship, you know, crashed violently. Wait, what? Oh, this is a good story. I just finished exploring the core of Giant's Deep and needed a new challenge. And none of us had ever been inside Dark Bramble, so I think, hey, let's give that a try. I've been cruising around here for a while, dodging the odd massive interdimensional vine bristlings with thorns, when I run into this huge anglerfish, the biggest I've ever seen.
I pull a few stunts, trying to shake the thing off, nothing too fancy. I'm going full speed, but the fish clips me, knocks me into a vine and, well, like I said, I crash. Hey, kissa. Blammo! On impact, my ship starts making noises like it's coming apart from the inside. And I think, well, that ain't great. Sure enough, I barely get out of there before the electrical system starts sparking like crazy. It's either move fast or die unpleasantly, so I had to put a little distance between me and my poor fried ship. I camped out near where I crashed at first. I found this skeleton later. Great find. Would have been stupid not to use it. So I moved my setup over here and planted my emergency tree seeds. Been here ever since. Wow. Yeah, pretty much. Anyway, that's how it all went down, actually. Story's over, but feel free to stay and enjoy the fire a while. Or don't. Fire's not going anywhere. Anything else you wanted? Okay, no nyt on paljon tekstiä, joten brace yourselves. Yeah. Where should I explore here? That's the spirit. Anywhere's good, but you should know that space is weird here. Intensely. Ever tried throwing your probe into one of these weird seas? See there with a little opening. It's just big enough to launch one through. Your probe tracker will tell you the probe is in two places at once. But I don't think that's wrong exactly, because space at work right in here. That sea looks small, see, but inside it's bigger. Much bigger. I've had a lot of time to think about this, and my theory is space in Dark Bramble kind of expands as you go through its sphere. That's why it's bigger inside those seeds. Well, that's my theory. Keep that in mind while you're exploring Dark Bramble, and maybe you won't get lost inside forever. Good luck. Mä oon hirveästi kiinnostais tutkia täällä näitä ihmekaloja. You reach the core of Giant's Deep. How'd you do it? Tää vois olla itse asiassa aika hyvää infoa. But since you're asking, I'd assume you haven't made it down there yourself yet, right? On a completely unrelated note, that sure was a big hollow vine my ship crashed into. Yep. Big hollow vine. If I were you, I'd go take a walk and see where it ends. You'll want to go to the tail end of this anglerfish skeleton here and look for a flickering light in the fog. That'll be my old ship. Vihjeitä? Mut siis... Hei, et sä kerto mulle tätä. Ei se vastannut mulle siitä edes. No, se antoi mulle niinku täysin toisenlaisen. But where's your ship? Not far from here. Joo. Mitäs sitten vielä? What happened to this anglerfish? Oh, the skeleton. It was like this when I got here. As near as I can tell, this anglerfish must have been chewing on the vine and eaten a seed. And then the seed grew and grew in the poor fish's stomach until this happened. Ouch. Gross, huh? This skeleton was a good find. The light keeps the fish away, you know. See, they're territorials, so they mostly avoid each other. That's why I set up camp up here. Okay, no, hyvä tietää. Should I not tell ground control to come and get you? Well... Hey! Kissalla kaikki kurjasti. Well, yeah, sure, whenever you have the time. Frankly, I kinda like it out here. Quiet, peaceful-ish. You're a little young to understand, but it's a lot of pressure being the best that ever was. Being nice to have a break. I can see that, yes. I found something? No. Ah! Mä en nähnyt. Mitä mä vastasin sille? I found a dark bramble seed on Timber Hearth. Niin se oli, joo. That's bad business, Hatchling. As Chert will tell you if you so much as glance in Dark Bramble's direction, there used to be a fifth planet where the Bramble is now. This infernal plant appeared at the center and kept growing and growing and growing until it shattered the planet and scattered its pieces across space. Yeah! If we don't get that seed you found sorted real quick, like, I suspect Timberhearth will be heading toward the same fate. Kyllä. Oliko mulla jotain muuta? Actually, never mind. Okei. Okay. No, varmaan mä oon täältä sanonut niinku kaiken mahdollisen sitten. Eli! Mites mä ammun nyt scoutin?
Wow, okei, täällä ei ole, painovoimaa. Heijä. Jos mä ammun scoutin tonne. Ei. Mä mietin, mihin toi menee. Wait, scout. Ah, se tulee vaan tänne näin. Niin jaa, joo, aivan. Hello. Sinne meni. Mutta siis, tästä mä en oikein tykkää. Tää menee vähän taas jännäks mulle, mutta okei. Ei se mitään. Flickering light. Kai mä vaan sitten lentelen sitä kohti. Please don't... Ah, siellä se alus on, okei. Please don't be any funny business around here. Mut unidentified signal nearby. Quantum fluctuation, distress beacon. Eikö jaa, oliks se unidentified signal oli varmaan toi feldspar todennäköisesti. Mä en vaan ollu kahtonut sitä tai skannannu. Mut joo, täällä ei... Ai. Ei jos pitänyt tehdä noin. Mistä mä sain valot päälle? Where was lights? Because I would gladly want to actually see something. Eipäs vaihtaa kieltä kumminkaan kokonaan englanniksi. Suomen kielellä tätä ollaan kumminkin yrittämässä ainakin tehdä. No ehkä mä jatkan tätä vaan niinku sitten tänne. Tää on kyllä niin kriipiä ja perseestä ja paskaa, että voi että. Ehkä mä vaan tätä jatkan tosiaan eteenpäin, kunnes vastaan tulee sit niinku jotain kivaa. Mut tässä oli jostain oli se taskulampu, mut mä en löytänyt mistä. Okei. Wow. Wow, miss mä oon? Hei, mihin mä tulin? Mä en näe niinku mitään. Missä mä oon? Mikäs tämä paikka on? Wow, okei. Ei pitänyt mihinkään kumminkaan. Minä halusin vaan jatkaa täällä tutkimista. Mistä on mun taskulamppu? Hei! IF, joo, niinpä olikin. Lunta? Missä mä oon? Onko mä joku... Etten mä... Ahaa! Neato? Play recording. Trip 4, entry... I'm gonna say not one. Crashes 3, boring crashes 0. Wow. Never thought I'd see one of these beasties go outside of Giant's Deep. They were awfully useful back there. Maybe a jellyfish could be useful here too. Blah, this thing tastes terrible. The outside is all rubbery and tough. Maybe that's because it insulates the jellyfish inside from getting zapped by electricity. Right, I'm going inside of this jellyfish interior cavity to see in what's... To see if what's in there tastes any better. Aha! Siis onko tämä on, eikö tämä ole semmonen samanlainen niinku jellyfish, mitä niinku siellä Seems like I don't die. Mä, okei. Siis eikö tämmösiä oo siellä Giant's Deepin siellä niinku ytimen lähellä? Hello. Not to feldspar. Do not eat this even if you are dying. It would be too sad if this were the last thing you'd ever ate in this life. I guess these jellyfish are only used for insulating from electricity. Again, do not eat. Love feldspar. Eli. Jos mä osaan niinku laskea, että tässä 1+1 on 2, niin kissa pitää päänsä nyt kiinni. Niin jos mä osaan laskea quick maths, niin mä luulen, että näitä jellyfishejä pitää jotenkin käyttää hyväksi siellä, kun Giant's Deepissä pääsee sinne vissiin sen planeetan ytimeen. Mut kun mun mielestä mä menin tökkihän silloin aiemmin niitä medusoja ja mä vaan otin damagea. Ehkä mä tein se jotenkin väärin, pitää mä koittaa vielä, mutta missä mä niinku oon?
20 kilsaa, mikä helvetti? Mä haluan nyt tippua tota tänne ehkä. Koska siis nyt mä vaan haluan resettaa loopin ja seuraavaksi todennäköisesti lähteä sinne mä Dark Bramblella. Mä oon jossain Dark Bramblen, niin kuin Dark Bramblen ulkoreunoilla. Jee, mennään kalojen syötäväksi. Niin tota... meinaa siis, että haluan resettaa loopin ja lähteä käymään siellä Giants Deepissä vielä. No, ehkä mä täällä voin vielä niinku lennellä. Mä en tiedä, onks täällä... No, jos mä haluaisin päästä aluksen Lokiin. Eikö voi, herran perkele. No tota... mä menen tänne vaikka. Siitä päästään alukseen. Jäijää! Ja vielä ennenkö kyssataan itteemme taktisesti, niin sekataanpa tätä Lokia vähän. Feldspar Camp Frozen Jellyfish. Okei, elikkä... Dark Bramblella ei ainakaan... No mennäpä siihen map... Eipäs mennä tänne, vaan mennään karttanäkymään. Ei näyttäis... Ah, the vessel! On täällä vielä jotain tekemistä siis. Jossain täällä. Okei, no tuota... Jaa. Mä en... ehkä mä voisin sitä vielä tutkia, mutta mä en tiedä mistä mun pitäisi lähteä tutkimaan. Ehkä... Mä luulen, että se olisi Dark Bramblen ehkä niillä niinku ulommilla tyyliin. Ulommilla jutuilla tai jotain. Mä oon jotain missä, mutta todennäköisesti... Ehkä mun pitäisi katsoa jotain distress-signaaleja tai jotain vastaavaa. En tiedä. Ehkä. Tota... No joo. Ehkä me nyt kumminkin tehdään kyssi ja sit tota lähdetään uusi kohti tota uusia seikkailuja. Onks täällä niinku... ulkoreunat vai lennäks mä vaan? Okei, okay, on täällä ulkoreunat. On vissi. Okei. Okay. Ehkä mä vaan niinku poltan tässä itteni hengiltä. Hei hei Feldspar! Yes. Hyvää huomenta. Joo, lähdetään vielä käymään siellä Dark Bramblella ja jos löydettäisiin jotain siihen tota... The Vessel, eli mikä alus onkaan suomeksi, niin löydettäis siihen jotain viittaavaa tai jotain. Jos siellä vielä ei olla ihan kokonaan Dark Brambleja saatu tutkittua, niin käydään vielä pyörähtämässä. Katsotaanpa, että onko tuota... onko täällä Distress Beaconia? On! Noni! Kyllä. Katsotaanpa, jos löydettäisiin se tuolta, niin se on sitten vielä... Se olisi kiva juttu. Koska mitä mä siis muistan, toki voidaan lukea, että miten se asia oikeasti on, mutta että... Ei oo sekin tuolla keskellä. Aa, en mä halua mennä takas sinne, kun siellä on pahoi kaloi, mä en tykkää niistä. Niin tota, että se olisi ilmeisesti, tai mitä mä muistasin, että ne Nomait olisi alun perin tota tämän Dark Brambleen niinkö törmännyt aikoinaan. Että olisi ollut se, miten ne, mihin ne ekan kerran törmäs, mutta joo. Pakko meidän varmaan tuonne keskelle mennä. Se ei oo, se on varmasti välttämätöntä, mutta pidetäänpä tää Distress Beacon päällä, niin jos tota... osata sillä sitten suunnistaa... Se on tuo? Mä tsekkaan vielä ennen kuin mä teen mitään hätiköityä, niin tota... Outer Wilds Ventures olis... tuo, okei okay, joo, et ne on eri jutut, no niin. No sit mennään tonne. Vältetään kaikki mahdolliset kalaset ja jos se on mahdollista, niin vältetään kaikki kalaset. Tota... Ja yritetään... päästä... tänne. Jee, okei. Okay. Hyvältä näyttää, sitten taas kohti uusia... koettelemuksia. Missä hei? Hei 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 hei. Minä en näe signaalia. Täällä on joku pyörivä juttu. Se on jossain tuolla. Okei no. Tässä ei varmaan... Wow, täällä lentelee jotain. Tässä ei varmaan auta muuta kuin niinku... Wow, tuo pyöri mun päälle. Tota...
Tässä on varmaan pakko vaan niinku täällä lennellä ja toivoa, ettei mikään kalat meitä sitten syö. Looking good so far. Täällä. No niin. Very cool. Okei, mä en niin vihaan tätä musiikkia, koska, tai siis tää on niin tekee tästä niin kauhean kriipiä. Ehkä me hypätään aluksesta pois ja mennään tuota tutkimaan. Meillä on puku päällä jo, ettei vaan niinku saman tien kuolla. Se olisi tosi sääli. Mitä nää on? Nää on joku tämmöset ihme... What is this? Nää, onks nää jotain niinku semmosia vähän niinku leivänmuruja, semmosia niinku merkkejä tai jotain? Okei. Selvä. Mitäs täällä? Unidentified signal nearby. No eikö se oo tää distress beaconi? Vai saan mä... Joo, no niin. Escape pod 3. Mä oon kai löytänyt ykkösen ja kakkosen kookki. Kyllä mä aika varma on, että olen löytänyt. Päästään lukemaan. Our escape pod crashed as we tried to flee this place. Destroying our movement and communication capabilities in the process. Mm-hmm. We've held out as long as we could here, but the spot supply of breathable air is nearly depleted, and the anglerfish attack more and more frequently. Our best chance at survival is to return to the vessel to either repair the damage or more probably await rescue. Mm-hmm. Sekka, is the message finished? The vessel's beacon is already growing fainter. Okei, no tämä ei nyt ole mikään todella semmonen vessel, ei ole selvästi, että tämä on tosiaan uutaa jälleen uusi escape body. It seems, että en mä nyt sitä löytänyt, se vessel pysyy varmaan edelleen semmosena suurena kysymysmerkkinä, mutta mitäs täällä on? Begin flight log. A vessel has been mortally injured. Emergency sequence activated. Awaiting departure from vessel. Now launching escape pod 3. Multiple collisions have altered pod's trajectory. Navigation error. Scanning external environment. Scan complete. Gravity. Gravity not detected. Not detected. Multiple life forms detected. Potentially hostile. Jep. On tullut huomattua. Kyllä niinku kantapään kautta, että täällä on vähän hostile life formeja kyllä. En halunnut ottaa mitään skolttia esille. There is a new problem. Our equipment is detecting two distinct beacons from the vessel. Okei, se on tää sama juttu, että se on sama aikaan tuolla ja sama aikaan täällä. But it isn't possible for the vessel to be in two different locations at the same time. I agree. But the beacons are exactly identical to each other. We are nearly out of time already. The vessel's beacon is quickly fading. Soon it will be gone and we will be lost. We will follow the beacon whose source is nearest to us. But suppose that beacon is false. We likely don't have enough air to reach the farther of the two beacons. The decision is made for us. We'll leave a trail of lights as we go. There's still a chance someone could hear our escape pod distress signal. Okei, elikkä niin sitä ne on ne valot, mitä mä näin äsken. Selvä. Mikäs tää? Emergency escape hatch. No tää tulee joku jumpscare varmaan. Pum. Ja siinäpä niitä valoja on, okei. Mut mä en mitään niinku, ei oo mitään signaaleja ei tuolla oo, että... Joo. Mä varmaan itsetuhoisesti lähden seuraamaan näitä valoja, todennäköisesti. Katsotaan mitä tapahtuu. Saattaa olla, että löydän vihaisia kaloja, mutta... So be it. Jos on vihaiset kalat minua haluavat purra, niin sen kun purevat, mä löydän tänne aina takaisin. No tuolla on tommonen... eikö tuolla on tollanen siidi vai mikä tuo on? Eipäs mennä sitä halihan kumminkaan ihan niinku giga läheltä. Mä sanoin, että ei mennä halihan, hei. Miten mä... Tää on selvästi joku delannut Oh no, my friend. To any who come here searching for us, we follow one of the two beacons from the vessel to this place, but now can go no further. It's almost too faint to hear now, but the vessel's beacon is still faintly emitting from within this thorny seed.
Yet the opening is too small for even a single nomad to fit through, so our skateboard couldn't have flown through here. I don't understand how this could be possible, but this gruesome place seems able to manipulate space itself. Okay. To be so close to the location of the vessel and still so far is difficult. Worse, the vessel's beacon is dying. Soon we will be unable to hear it. There's nothing we can do now but try to perhaps find a way inside. Or at least attempt to comprehend why this has happened. My dearest hope is that the other escape pods were able to reach relative safety. No, kyllä mä väittäisin, että niille kävi pikkusen paremmin niille muille escape podille. Vaikka kaikki kyllä niinku loppujen lopuksi päätyi kuolemaan, mutta mitä jos mä nyt ammun scoutin tonne? Mitä näkyy? Jotain näkyy? Hei! No siellä on the vessel, ja se on täällä vissiin. Mut missä se on? 1,4 kilometriä. Niinku ei mitään käryä, että mihin mun pitäis sit mennä. Onks mulla jotain signaalia, mitä seurata? Distress beacon, missä päin? Eikö jaa, siellä on se mun alus, okei. Okay. No mulla ei mitään signaalia on mitä seurata, niin mä en tiedä, mihin tää sitten pitäis mennä. Ehkä mä menen lukehan aluksen logia, koska 22 minuuttia mä luulen, että ei oo ihan vielä täynnä, että mulla pitäis olla ehkä aikaa. Tuolla on tommonen kiva punainen valo, niin mä en tiedä, uskallanko mä lähteä sitä päin lentämään. Toki se voisi olla ehkä ainut looginen ratkaisu. Silloin kuolema todennäköisesti, mutta se ei oo meille mitään uutta. Joten voitais semmonen temppu tehdä, mutta otetaan vielä, jos mä oivaltaisin aluksen logista vielä jotakin niinku, jotakin uutta ja ihmeellistä. En tiedä kuinka paljon se on niinku mahdollista, mutta tsekataan. Escape 3, Nomai Grave, ja joo, Vesselin sit menee nuoli. The vessel worker broke, crash in Dark Bramble. Joo. No täällä se ei varmaan niinku, se on täällä jossain. It seems. Kyllä se Dark Bramblella on, mut se et missä se on, niin se on kyssäri. Kyssäri, johon mulla ei tällä hetkellä ainakaan vastausta. Mihin ne vei ne valot? Ne vei tonne. Jos mä nyt yhtäkkiä nyt keksin muuta, niin koska se duplikaattisignaali on se kauempi, mikä on se oikea, ja se... Ai. Ehkä me sitten vedethän, jos mä yritän jättää aluksen tähän sillä tavalla, että se ei taas lennä mihinkään niinku perseeseen, ja mä pääsen vielä kyytiinkin, niin ei takaisin, vaan... Hei, oikeesti nyt. Voi herra jumala! Kiitos. Missä on? Siellä on. Mäpä ammun se scoutin tonne, niin ainakin mulla sitten on se signaali niinku periaatteessa. Ei. Noniin. Ja se duplikaattisignaali on tuolla. No, ehkä mä lähden lentämään sitä päin, mutta se on punainen ja punainen harvemmin on mikään niinku hyvän mielen väri, niin ei tiedetä, että mikä meitä sitten siellä odottaa. Se jää nähtäväksi. Ehkä me lähdetään lentämään sitä päin ja katsotaan, että mitä tapahtuu. Varmaan siellä on joku anglerfish, joka meidät nappaa suuhunsa, mutta jos... Ei ainakaan vielä, okei. Okay. Niit. No nyt meillä on suurin piirtein se signaali niinku... Jaha. Wow. Hei. No. Ne oli vihaisia. Ne oli tosi vihaisia. Hei, what the fuck? Jaa, mä tulin pois sieltä! Tämä ei ollut kyllä minun niinku suunnitelma, mutta... Jaa. No mä haluun vielä löytää sen vesselin. Täällä mun bisnekset ei oo vielä done. Toki se aurinko räjähtää minä hetken hyvänsä. Ehkä, mä en tiedä, onko ne anglerfishit sitten niin vihaisesti yrittävät minua. Kun mulla on toistaiseksi olisi se scoutin signaali niinku siellä mulla tallella, niin mä haluaisin yrittää. Onko tässä anglerfishit ovella? Ei.
Se on tuo punainen, on se oikea signaali. Sitä päin mun pitää lähteä. Mutta se, että onko pahoja kaloja matkalla, on ihan eri asia. Tää on niin hirvittävää. Tää on niin hirvittävän jännittävää, että te uskokaa. Ja kuoleks me täällä saman tien? Vastaus oli kyllä. No joo. Ehkä me mennään vielä yrittämään. Jospa me... Joo. Oh. Kauhiaa. Ihan kauhiaa. No niin. Eli lähdetään varmaan. Anteeksi, nyt on vähän tota kuiva kurkku, mutta ei anna tässä häiritä. Lähdetään tota taas lenteleen ja wow, täällä lentää kiviä. Tota, jospa tällä kertaa ehkä me mennään tätä jostain toiselta puolelta. Mä mennään, koska näillä anglerfishit oli viimeksi aivan tässä mun niinku nenän eessä. Kertooks toi joku tossa noita signaalien voimakkuudet, että kuinka lähellä ne niinku on, vai onko tää sama mistä mä tänne meen? Näyttäis olevan, koska nuo kolme on tossa tommosia tosi kirkkaita. Joo. Vissiin se on sama mihin, mistä kautta mä näistä meen sinne. It seems. No, no niin, nyt älä säikähä. Ne on varmaan taas siinä ihan niinku nenää eesä. Joo, niin on, niin on. Onko mun mahdollista päästä noiden ohi tästä niinku mitenkään? Onko se mahdollista? Ne tulee mua kohti niinku saman tien, ja nyt mä oon taas täällä. Jaa. Onko tää oikeesti ihan doable taski? Mä en nyt oikein tiedä, koska jos mä taas menen tonne takaisin, niin ne on taas siinä. Siinä on taas saman tien niinku mun nenän eessä on semmonen anglerfish, joka varmaan syö mut niinku instantly. Okei, eipä syö, ainakaan vielä. Mutta jos mä tänne meen, niin sit mut syödään instantly. Niin, tästä mut syödään niinku saman tien. Mä onko mulla mahdollisuutta edes niinku päästä tuonne mitenkään? Koi, eihän mulla tässä oo mitään niinku aseita tässä aluksessa. No, ei se auta. Pystykää me zoomaan niiden ohi jotenkin siitä. Nyt tässä on niinku... Joo, ei, mä kyllä kuolen, joo. Ehkä mun pitää vaan sitten ekalla kerralla vetää niiden ohi jotenkin silleen niinku saaman nopeasti. Mä tiiä. No niin, jos tällä kertaa. Ne ei vissiin huomaa mua, jos mä en pidä ääntä. Ne ei vissiin hirveen hyvin minua nääkään. Jos mä en tee mitään ja vaan liuun niinku vapaalla eteenpäin, niin silloin ne ei musta välitä. Osa pyöriä. Oh my god. Hei hei. Mitä, mikä toi on? Siellä on skoutti. Olisinko mä nyt turvallisin mielin? No en mä tiedä, tuo on kyllä aika lähellä vielä. Miksi tää on näin... Mitä tuo on? Miksi tää on näin kauhia ahistava? Okei, nyt näitä ei kiinnosta. What is this? Is it the death of me? Vai onks tää, olisiko tää planeetan tyyliin kore tai jotain? Uskallanko mä lähteä tästä pois ja tutkia? Uskaltaisinko mä? Kyllä mä uskallan. En mä uskalla. Mä eka haluan, koska tuolla näkyy olevan skoutti, niin mä haluan eka hoitaa tämän homman nyt niin kotiin. Ja sitten tehdä kaiken ylimääräisen, koska mua ei hirveästi kiinnostais lähteä taas kuolehan. Täällä ei ole kaloja. Ei. Ah! I found it! Yes!
Okei, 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 giganais. Hemmetin anglerfishit ja kaikki. Perkuleen paskakalat. Haistakaa home, mä löysin tänne. No niin. Tämä on se kuuluisa vessel, it seems. Mitä jännää täällä mulle on? Onks täällä ei täällä mitään viikaneita oo? No. Tänne on joku kuollakupsahtanut, too bad. Paska juttu. Okei, okay, tää on varmaan sen verran iso täällä, mulla on aika paljon tutkimista. Joten koitan tutkia jotain jossakin järjestyksessä. Jaha, tree detected, how nice. Täällä ei varmaan minkälaista painovoimaa, ei vissi ole. Ei näyttäisi olevan, vai mitä tää tekee? Kokeillaan mennä painahan nappia. Se ei tee mitään. No joo, ei se mitään. Mikäs tämä? Mitä mä tein? What did I do? Mikä homma? Mä en tajua. Wow! Mä en hiffaa. Pitääks mun jotenkin... Mua häiritsee olla väärinpäin. Pitääks mulla ottaa nää kaikki päälle tyyliin? Mitäköhän mun pitää tehdä tässä? Ei saakeli, hei! Pallo hei! Mitä mä tein? Teinkö mä mitään oikein? No en vissiin tehnyt mitään oikein. Ei mitään tietoa mitä mun pitäisi tehdä. Mulla ei fueliakaan oo hirveesti. What is this? Ei mitään jännä. Warpcore? Mä laitoin nyt warpcore johkain paikkaa. Did I do good? Okei, nyt se taas... Tää, mitä tää, tää jotenkin vissiin oikee tai jotain. Ei! Mulla on kyllä fueliihin kauan riit. Mun pitää varmaan saada nuo kaikki muuten connectaahan tyyliin. Se varmaan on. Eli... Noin. Ja sitten tää pitää tehdä oikein. En tosiaan, ei mulla ole mitään käryä, mitä tässä pitää tehdä. Onko se nyt Gucci? Ei. Oliko siellä vielä yksi puoli? Jäikö mulla jotain sitä vielä laittamata? Olis siellä vielä yksi niinku puoli, mitä mä en pistänyt. Joo, okei, kyllä, on. Pallo hei. Tukko sieltä. Perhana, kun mä oon ihan päin, miten päin sattuu, tää on vähän vaikeaa. Mitenköhän mä tämän tästä niinku handläisin? Mulla nyt menee tämän kaa sormisuuhun. Mä en keksi mitä tähän pitää tehdä. Sama mitä mä teen, niin tää ei toimi. Varmaan se täytyy sitä täältä lähteä helvettiin. Tai mitä mä sillä tarkoitan, niin varmaan täytyy tehdä kysmanöver. Joo, mitenkään mä sen tässä tekisin kaikista nopeemmin ja kaikista kivoiten. Tai mä tiedän, ei mun varmaan tätä tarvii, jos mä lupaan lopeta jakson tähän, koska mä pystyn vaan niinku resettaa tästä loopia. Lähtee, joten, joo. Tää jää meille vähän mysteeriksi kyllä toistaiseksi. Et ja onko mulla täältä mahdollista nyt ratkaista vielä? Ai. mä en tajua vaan tätä. Mä oon varmaan vähän vaan tyhäm. Mut joo.
Toivottavasti, no, kyllä meidän varmaan täytyy tulla tänne takas jossain tapauksessa joka kumminkin, koska meitä tässä saada nyt vielä ratkaistua, ellei täällä on jotain. Oh! Enpä sanokka vielä mitään! Kannattaisi tutkia vähän tarkemmin, kun mä sanon mitään johtopäätöksiä. I'm recording now. I never encountered anything like this. The signal of the vessel is receiving appears... The signal the vessel is receiving appears to be older than the universe itself. Niin tää näyttää puhuu siitä Eye of the Universesta. This is our first contact with anything of this nature. Everyone, be prepare to warp immediately. Eskal, wait. I need more time to send an ongoing, outgoing message. Shouldn't we tell other clan that we're going? We can send the message upon our arrival. This extraordinary signal appeared suddenly. It may disappear just as quickly as we can't lose a discovery this incredible. I understand. Anonna, this vessel is ready to warp to the signal's approximate coordinates. Warp coils power, but this will be a significant jump. After what, we'll need time to recharge the core. That shouldn't create a problem, provided we arrive at or near the signal source area. Ready to warp. Okay, okay. Interesting. No ehkä mä kumminkin mennä kattoo aluksen logi. Se on varmaan kaikista... Joo joo, critical fuel level, tiedän. Mennään kattohan vielä aluksen logi. Ja sitten lyödään tämä tuota jaksopakettiin. Katsotaan, että onko siellä tullut meille jotain uutta ja jännää informatiota. Ai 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 ai. No niin, sieltä The Vessel. Ja joo, siellä on vielä meidän tutkimista. Kyllä. Kyllä, warp core is long dead. Activated a three-sided pillar input device. Can hear incoming messages. I found a recording of the original signal the Nomai encountered. Ah, there is more to explore. Kyllä. Mutta sen me exploraamme sitten. Toisella kerralla. Joo. Mä luulen, että kun meillä nyt periaatteessa saatiin tietoa, että sinne Giants Deepin ytimeen päästään, niin se voisi olla ehkä meidän seuraava matkakohde. Lukeeks täällä se meillä siitä mitään niinku vinkkiä? Ei lue. No, eikö me sitä itse saada kumminkin niinku jonkun verran irti. Lähetään sinne sitten seuraavalla kerralla, mutta kiitti kaikille, kun olitte jälleen mukana. Nähdään sitten seuraava videon parissa, mikä ei kertsi liinäkään milloin, kenellä se tuleekaan. Se on sitten näkemisiin.